Moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime jaksossa avaruusrobotti saapui mummon ja vaarin pihaan. Mutta mitä sitten tapahtuu? Kappas, se on varmaan tullut hakemaan minua. Sitäkö se tarkoittaa? Luulen niin, avaruusoperaatio on siis alkanut. Minun on mentävä. Seuraanko minä sinua vai no? Ehkä minä menen ensin. Tule perässä. Onni ja robotti menivät avaruuskeskukseen. Katsos, täällähän on vielä näitä vanhoja laitteita. Ei taida enää olla käytössä. Voit kertoa heille, että olen saapunut paikalle. Mahtavaa, Onni, että pääsit näin nopeasti tulemaan. Avaruusprojekti on ihan juuri alkamassa. Anne ja Eino vielä huoltavat rakettia. Kohta se pääsee nousuun. No, nyt pitää enää tankata tämä vekotin. Onneksi me ei enää mennä tuolla. Se on vanha. Meillä on uutta ja parempaa teknologiaa. Tuo vanha ei varmaan enää edes kulje. Niin, tiedä sitä. No niin, raketti on nyt tankattu. Onko jotain vielä? Minä kiristän vielä vähän noita pultteja. Hetken päästä. Voimmeko mennä rakettiin? Juu, kyllä voitte. Oletteko valmiina lähtölaukaisuun? Avaruuskeskuksen ikkunat suljettiin. Selvä, moottorit täydelle teholle. Tästä se lähtee. Olen ihan liian innoissani. Älä muuta sano, kohta päästään kuuhun. Valmiina lähtölaskentaan. 3, 2, 1, 0. Nyt emme voi muuta kuin odottaa. Minkä takia se ei lähde jo? Onko heillä ongelmia? Ah, viimeinkin se pääsi lähtöön. Kaikki meni täydellisesti. Se on vielä hetken aikaa maan ilmakehässä. Kohta se suuntaa avaruuteen. Näittekö tuon? No ei voinut olla näkemättä. Akseli, tulehan kotiin jo. Ei vielä, äiti. Sinulla on vielä läksyt tekemättä. Nyt äkkiä kotiin. Kaikki näyttää sujuneen mallikkaasti. Alusta näyttää olevan ihan ehjä. Odottakaas, tarkistan vielä yhden jutun. Tuossahan se on. Tuonnehan minä sen jätin. Kuinka voin olla näin hajamielinen? Hetkinen, täällähän on vielä polttoainetta. En ole täyttänyt sitä kokonaan. Onko joku hätänä siellä? On ja pahasti. Polttoainemittari näyttää omituiselta. Voiko tuo pitää paikkansa? Mitä siitä? Tankki ei ole täynnä. Voi ei, sehän on katastrofi. Miten he pääsevät kuuhun? Kyllä he kuuhun pääsevät, mutta miten takaisin? Ei voi olla totta. Miten saatoin? Veera, avaa nopeasti ovi. Katsokaa, en täyttänyt rakettia täysin. Odota vähän, mikä koodi on? Koodi 888. Mitä sinä oikein sanoit? En kuullut mitään. Tämä on sellaista kestolasia. Sinähän olet tämän suunnitellut. Katso mittareita. Niissä on jotain häikkää. Ei häikkää, vaan polttoaine on loppumassa. Kuu on alapuolellamme. Meidän on pakko laskeutua sinne. Kappas. Kuun pinnalta tulee jälleen signaalia eloperäisestä aineesta. Mitä meidän pitää tehdä? Saanko yhteyden astronautteihin tällä? Minun on saatava heidät nopeasti kiinni. Juu, kyllä saat. Mitä tutkijat voisivat tehdä astronauttien hyväksi, kun polttoaine oli raketissa loppu? Se selviää seuraavassa osassa. Kiitos kun katsoit videoni. Moi moi!